Kiitoksia. Mä olen siis tosiaan Timo Pyhälahti ja yritän tässä ensin lyhyesti käydä lävitse tähän monisyisen asian ja sen jälkeen ehkä jättää vähän aikaa tämmöiselle keskustelulle sillä lailla. Mä olen täällä niin Envibase-hankkeen puolesta ja siinä kansalaishavainnoinnin puolesta kannattaa huomata, että me nimenomaan on ajateltu kerätä tai parantaa sitä kansalaisten havaintotietojen keräämistä tämmöisen yleisen ympäristön tilan seurannan tarpeisiin. Ja tässäkin ehkä mainitsen, että kannattaa mainita, että tämä ei ole siis mikään aloitus, koska siis tätä hommaa on tehty jo varmaan Ruotsivallan aikaa ja keisarillinen toimisto on tätä varmaan alulle pistänyt sillä lailla. Envibase-hankkeesta sen verran, että meillä on tässä muitakin juttuja. Seikan käyttöönotto ja selvitystyöt on muun muassa yhtenä juttuna, joka teitäkin kiinnostaa ja koskee. Ja sitten niin näiden avointen satelliitti- ja kaukokartoitusaineistojen jakelujärjestelmät ja sitten erilaiset tämmöiset yhteistietopalvelut. Ja tässä ehkä tässä vaiheessa on hyvä mainita, että kansalaishavainnoissa tässä niin puhutaan oikeastaan kaikista muista paitsi eliölajien havainnoinnista, jota sitten hoitaa Luonnontieteellinen keskusmuseo. Heillä on näitä koskevat rekisterit ja sitä koskeva kokemus sillä, ja me sitten mietitään, että miten saataisiin asioita, kuten lumipeitteen, kuinka paljon lohapuuta siellä metsässä on, tai tämmöisiä asioita sitten täydennettyä tähän juttuun. Ja me lähdettiin pohtimalla, että minkälaista asiaa tässä haetaan takaa. Ja jos ette näe kaikkia tekstejä, niin tähän tulee jakoon tämä esitys sitten jälkikäteen. Mutta me ajateltiin rajata tämä puolestamme sillä tavalla, että havaintoja faktoista, ei mielipiteitä, niin kuin kerätään vapaaehtoisesti tai oman työn ohella ja asioita, joita ei tehdä sillä tavalla, että se on seurantaohjelmissa jotenkin määrätty, että käy mittaamassa näin ja näin, taikka joltakin konsultilta olisi ostettu, vaan että tämä olisi esimerkiksi harrastustoiminnan yhteydessä, mutta laajasti erilaisia mahdollisuuksia. Ja tähän niin meillä on kolme tämmöistä päätavoitetta tässä hankkeessa. Ensimmäisenä niin, että meillä olisi mietitty, että kuinka me hallinnon puolesta reagoidaan tässä seurantatietojen keräämisessä. Siis nimenomaan siinä, että me kerätään suuria aineistoja, joiden päällä sitä tutkimusta ja ilmastonmuutoksen selvityksiä ja lajistonmuutoksia ja tällaisia voidaan sitten selvittää, tutkia ja selittää. Ja me tuossa esittelen kohta semmoinen käyttöönoton prosessi, joka oli sitten, kun meillä on uusi tämmöinen havaintoaihe, niin kuin tuossa esimerkiksi tänään jo mainittiin, tämä lahopuiden laskenta metsästä oli yksi semmoinen havaintoaihe, joka meillä on siellä listalla jossakin sijoilla 10-50. Näitä eri aiheita on valtavasti ja mietittiin ihan, että kuinka tämä systemaattisesti voitaisiin tehdä sillä, että tästä saataisiin semmoista, joka toimii sitten siinä hienossa ajatuksessa, että meillä olisi niin kuin semmoinen yksittäinen luukku, jonka kautta kansalainen voi mielenkiintoisia havaintoja sitten lähettää. Sitten niin tämä luukkukin pitäisi tehdä, eli meillä olisi käytettävissä selkeitä pysyviä ratkaisuja kansalaishavaintojen ilmoittamiseen, tallentamiseen, käyttöön ja jakamiseen. Ja me ollaan nyt tehty tämmöisen SitopsDB-nimellä kulkevan tietokannan kanssa töitä, johon erityyppisiä kyselyitä voidaan määritellä. Ja sitten se paljastaa tämmöistä Open 311-standardia noudattavan rajapinnan. Tämä Open 311 on tällainen systeemi, joka Jenkeissä on itse asiassa kehitetty sitä varten, että vaikka nyt kuntalainen saa ilmoittaa, että täällä on kuoppa tiessä, että tulkaapa korjaamaan ja sitten alkaa tapahtua jotain. No, me laajennettiin tätä siihen suuntaan, että kansalainen voi sitten ilmoittaa, että täällä nyt havaitsin tämmöisen lumitilanteen tai jäätilanteen ja muuta, ja se välttämättä se viranomaiset odotettu toiminta sen jälkeen ei ole kovin ripeään, että näinhän siellä pitäisi ollakin, että se on joissakin jutuissa, niin kuin esimerkiksi tulva-asioissa ja muissa, tämä tilanne saattaa olla toisenlainen, mutta tähän yritetään tehdä sellaisia systeemeitä, jotka olisi mahdollisimman helposti käyttöön otettuissa mahdollisimman monin eri toimijan tarpeisiin. Ja sitten hankkeessa pitää olla aina jotakin konkreettista saavutetaan, niin meillä on sitten tavoitteena ottaa niin kuin uuteen ratkaisevan merkittävään rooliin taas uusia kansalaishavaintoaiheita ja katsoa, että millä tavalla se tätä
hallintoa tehostaa ja parantaa, koska EnvyBase loppujen lopuksi on semmoinen hanke, jossa yritetään tehostaa ympäristöhallinnon toimintaa tietoteknisin menetelmin ja järjestelyin. Ja nyt konkreettisena juttuna, joka tässä nyt on työn alla, kun te tuossa huomasitte, että kyse on siis tämmöistä tilannekatsauksesta. EnvyBase-hanke on 3-vuotinen ja niistä 2 on nyt juuri kulmassa loppuun, että viimeinen vuosi alkaa. Ja meillä on tämä teknisen toteutuksen vaihe tässä nyt niin kuin, kriittisiltä osiltaan vielä vähän niin kuin edessä. Eli me toteutetaan tämmöinen rajapintajuttu siitä demovaiheesta, missä se nyt on semmoiseen, että sinne voidaan niin kuin, niitä tietoja pistää. Ja me yhdistetään se tähän meidän Järvi-Meriviki-alustaan. Eli meillähän on tämmöinen Järvi-Viki-palvelu, jonka kautta ihmiset on järvistä merialueista voinut niin kuin, tallentaa hyvin erilaista tietoa ja tehdä sille ikään kuin kansalaistiedettä. Lindholmin Matin voisi joskus ehkä vastaaviin tilaisuuksiin kutsua esittelemään tätä varsin hienoa systeemiä, mutta siinä niin kuin oleellisesti siellä on tämmöinen havaintolähetti, jonka avulla näitä havaintoja tuotetaan. Jos huomenna olette aamuvirkku ja katsotte aamu-tvtä, niin siellä havaintolähetin uusi versio tullaan esittelemään, koska meillä alkaa tämmöinen talviseurantakampanja, jossa niin kuin näitä ikään kuin uusia juttuja otetaan nyt sitten käyttöön. Ja meillä tämä hydrologia, joka on siis Suomen ympäristökeskuksen niin kuin yksi vahvimpia alueita, niin on nyt tässä sitten tämmöisenä keihäänkerkinä sitten etenemässä. Eli me ollaan parannettu lumen ja jään ilmoitustapoja ja muita, ja sitten tulvahavaintoasioita selvitetään sitten, kun me saadaan tämä niin kuin lopullinen operatiivinen systeemi käyttöön. Meillä oli tässä hankkeessa mukana tämmöinen vedenlaadun kansalaishavaintomittari. Siinä kävi sillä, että se meidän yhteistyöfirma ei nyt kyennyt semmoista kotitalouslaitetta valmistamaan. Syke ei ole hyvä kotitalouslaitteiden järjestäjäorganisaatio. Ja sitten niin tässä tuli tällaisia ihan käytännön juttuja. Ja me haetaan tähän nyt vähän uutta näkökulmaa. Tuossa on vilautettukin sitä, että se tavallaan tämmöisillä yksinkertaisilla mittareilla voisi tätä ilmiöopetusta valottaa monelta eri kannalta, siis matematiikasta, biologiasta ja teknisistä töistä ja muuta tällaista, mutta tämä on nyt semmoinen ajatuksen asteella ja asiasta varmasti kuuluu vielä. Sitten meillä on ollut, ei nyt ihan keisarillista ajoista, mutta kuitenkin aika pitkään näitä leväkukintojen ilmoitusmenetelmiä ja muita. Me tuodaan ne niin kuin pääosin vaan uudelleen alustalle tässä jatkossa, mutta sitten niin uusi asia, joka nyt on jo kehitteillä, niin näitä vieraslajihavaintoja kerätään, ja sitä on varten on Luomuksessa on tehty tämmöistä niin kuin vieraslajit.fi alustaa, jolla niin niitä sitten kerätään, ja tähänkin tehdään sitten jotain yhteistyötä näiden muiden kansalaishavaintojen kesken. Ja muutama konkreettinen juttu, jotka nyt on erityisesti pinnalla, on niin kuin ensinnäkin tämän, että koska täältä sykkeestä Helsingistä tai Jyväskylän toimipisteestä tai muista ei kyllä hirveästi osata sanoa, että mitä siellä Lohjanjärvellä nyt pitäisi oikeastaan tehdä, että saataisiin kattava kuva sieltä paikallisesta ympäristöstä. Että tässä on tämä yhteistyöjuttu on tärkeää, ja toisaalta myös yhteistyöjuttu sillä tavalla, että meillä on luonnonvarakeskusta ja ilmatieteen laitosta ja muuta, joilla on omat tämmöiset kansalaishavaintotarpeensa sitten niin kuin lähtien ihan riistaeläimistä ja päätyen sitten niin kuin erilaisiin luonnonilmiöihin, rakeisiin ja tällaisiin. Ja ihmisiä ei välttämättä kiinnosta tietää, että jos se on niin kuin lumen syvyystieto, niin se on ilmatieteen laitoksen asia, ja jos sitä lumen määrää on arvioitu, että kuinka paljon siinä on vettä, niin se on syken tieto. Eli tämmöisiä raja-arvoja, niin kuin raja-aitoja me halutaan nyt häivittää, ja se vaatii sitten vähän laajempaa yhteistyötä, ja tässä me ollaan nyt tehty tätä teknistä pohjaa, millä tämä homma toimii. Samoin tuolla on mainittu tuo kansallinen palveluarkkitehtuuri, jonka kautta erilaisia kansalaisille tarkoitettuja palveluita on tarkoitus kehittää. Tässä me ollaan hiukkasen valitettavasti jäljessä, koska Kapa lähti ideana ainakin meidän käsittääksemme lähinnä sillä tavalla, että tarkasti tunnistetuille ihmisille heitä koskevaa salattua tietoa esimerkiksi terveydestä ja muusta. Ja kun me tehdään havaintoja, jotka on periaatteessa voi olla ihan anonyymejä ja menossa ihan niin kuin avoimeen jakeluun, niin tässä otettiin tämmöinen myöhäisempi startti, mutta ollaanpahan nähty, että miten tämä homma nyt on kehittynyt.
Ja sitten niin toinen puoli, mitä tuossa jo mainitsinkin, että tämä yhteistyö sitten, että miten tämä juttu järjestetään siellä Lohjanrannassa ja Inarissa ja muussa, niin tämä on tärkeä juttu myös sen takia, että jotta me saataisiin tänne niin kuin riittävästi havaitsijoita, niin tämä pitää olla ihmiselle kiehtovaa. Ja sitten ihmiset tekee mielellään talkoita, mutta esimerkiksi palkkiorahoilla ja tällaisilla tämä homma saadaan helposti pilattua, jos ihmiset olettaa, että he tekevät jotain työtä tässä, jos saa ihan semmoista niin kuin korvausta, kun tämä pitäisi olla sellaista vapaaehtoishommaa ja tällaisena, että tämä on hyvin tarkasti mietittävä asiaa kanssa. Ja sitten tähän liittyy tämä kanssa, että me ollaan nyt tekemässä nyt, esimerkiksi näiden Lynet-laitosten ja siitä laajennetun yhteisön, jotka on tämmöisestä asiasta niin kuin ammatillisesti ja viran puolesta kiinnostuneita tämmöiseen käyttöön, niin nyt tämmöistä yhteistyötä. Nyt nopeasti kääntään käyttöönoton prosessin lävitte, koska tässä on ihan muutama huomionarvoinen juttu, että ensinnäkin niin kaikkihan lähtee siitä, että määritellään, että mitä tässä nyt haluttaisiin tehdä ja mitä kansalaisilta halutaan talkoistamalla nyt sitten kerätä ja millä tavalla, minkälaisiin kysymyksiin uskotaan homman olevan mahdollista ja mitä ehdotetaan. Ja kun ollaan formuloitu jotain kompaktia, josta voidaan lähteä tekemään jotain toimintaa, niin sitä kokeiltaisiin. Nyt tässä on, huomaatte, kaksi kokeilu. Ensin on tämmöinen yleinen kokeilun vaihe, ja sen jälkeen on pilotointivaihe operatiivisessa ympäristössä. Ja mitä tämä oikeastaan suomeksi siis tarkoittaa? Niin se tarkoittaa, että ensin kokeillaan niin kuin yksittäisen tutkijan ja tutkimusryhmän kanssa, ja sitten otetaan vapaaehtoisia testaajia vähän niin kuin pienemmässä mittakaavassa mukaan. Ja nyt meillä on tähän niin sitten meidän tutkijoille pistettynä niin erilaisia työkaluja. Tuolta löytyy tämä meidän esimerkki, eli meillä on tämmöinen, jolla voidaan niin kuin, hyvin helposti tutkija saa noin niin kuin puolessa tunnissa tämmöisen mobiiliapplikaation toimimaan, jossa se voi esimerkiksi kuka tahansa voi anonyymisti tehdä erilaisia havaintoja, ja sitten siellä on nyt sitten määritelty vaikka, että lumenpeittoalaa voitaisiin niin kuin, havainnoida. No, mä näytän täältä, lähetän nyt esimerkkiraportin, niin että vaikka sillä tavalla, että valitaan joku noista lumipeitteen kuvailuvaihtoehdoista, ja sitten niin on havaittu, että tällä tiedolla ei tee mitään, jos ei niin kuin, ole tarkkaa tietoa siitä, että mikä se paikka on ollut, missä tämä havainto on tehty. Eli meillä kysely muodostuu näistä kahdesta kysymyksestä, havaintoajasta, mahdollisista valokuvista, ja sitten me ollaan pistetty tämmöinen lisätietokenttä sinne. Mutta tässä toisin kuin ehkä tässä kotuksen hommassa, niin meillä ei ole tarkoituksena, että meillä olisi joku lukemassa valtavasti avointa tekstiä vapaasti muotoiltuna, vaan että me pyritään saamaan tämmöistä formuloitua havaintotietoa sieltä, joten sitä olisi niin kuin yksiselitteistä käyttää. Toisaalta tämä tarkoittaa myös sitä, että jos meillä on tuossa, kuvitellaan vaikka levän havainnointisysteemi, että jos meillä on toisessa kyselyssä niin kuin on levää ja toisessa vaihtoehdot kysymykseen, että on levää ja ei ole levää, ja toisessa kyselyssä, jossa käsitellään verenlaatua, niin siellä on paljon levää, erittäin paljon levää tai vain vähän levää, niin kuinka näitä tietoja nyt sitten yhteiskäytetään aika huonosti, niin näiden kysymysten muotoilu ja tavallaan määrää sen, että minkälaista dataa me sieltä saadaan. Ja tämän takia tähän on oma tämmöinen testialustansa. Ja sitten siinä vaiheessa, kun mennään tuohon operatiiviseen pilotointivaiheeseen, niin olisi ikään kuin tarkoitus, että meillä olisi semmoinen yksi palvelu, josta se hyvin muotoiltu kysymys on sitten saatavissa erilaisille tämmöisille mobiilialustoille, koska me tiedetään, että kaikki ei kuitenkaan tule käyttämään sitä, mitä me itse heille ehdotetaan, ja näin ei ole välttämättä edes tarkoituskaan. Eli meillä on nyt tässä konsepti tulevasta, eli tätä nyt ei ole tulossa NVPSin aikana vielä valmiiksi, mutta tässä näkee, että minkälaisia asioita tässä nyt tavoitellaan. Eli meillä olisi sitten tässä niin kuin operatiivisen vaiheen pilotoinnissa sitten tämä, että olisi ikään kuin se koko ketju, että meillä sosiaalisen median kautta rekrytoitaisiin ihmisiä tekemään asioita. Ja niin tästä itse asiassa unohdin mainita, eli tässä ensimmäisessä kokeiluvaiheessa, tässä vaiheessa 2 on niin tämä niin kuin avoin kehittäminen sen niin kuin eri testiryhmien kanssa. Siinä vaiheessa on helppo ottaa
käyttäjien palautetta huomioon, että minkälaisia juttuja ne voi tehdä, mutta se, oikeasti se toiminta voidaan kokeilla vaan silloin, kun sitä kokeillaan ikään kuin isolla kädellä, ja se taas vaatii sitä, että meillä on jo aika valmiit systeemit, koska niin paljon kuin yhteiskehityksestä puhutaankin, niin aika usein sen homma pitää olla jo aika pitkälle toimivaa siinä vaiheessa, kun ihan Matti Meikäläinen sitä kokeilee. Ne innokkaat kehittäjät niin saadaan tässä jo tässä vaiheessa mukaan, mutta sitten kun meillä on niin tätä varsinaista datan keruuta, niin me voidaan kokeilla siellä tällaista, jossa niin kun, niitä ihmisiä ensin rekrytoidaan, ja sen jälkeen niitä saataisiin tämmöisen yhteisen alustan kautta ilmoittautumaan siellä mukavasti kotisovallaan sitten tähän hommaan. Ja meillä tulisi sitten niin kuin nämä eri aiheet olisi sommiteltuna tämmöisiksi erilaisiksi kampanjoiksi. Meillä on nyt talviseuranta, jossa kuuluu niin kuin eläinten talvipukujen havainnointia, onko näkynyt jälkiä lumella, onko jäät järvessä, onko lunta maassa tyyppisiä asioita, jotka siis liittyy toisiinsa. Ja niistä kampanjasta olisi sitten tässä ensi vaiheessa sitten niin kuin selvitystä, mitä siinä oikeastaan haetaan takana. Ja sitten meillä olisi tämmöinen kätevä käyttöliittymä, jonka kautta niitä eri havaintoja saisi sinne toimitettua. Mutta oleellista olisi, että niillä olisi kaikenlaiselle tällaiselle kansalaishavaintotoiminnalle olisi tämmöinen yhteinen paikka, jossa kerrottaisiin, että minkälaista asiasta tässä ollaan kiinnostuneita näiden kampanjoiden tasolla. Ja toisaalla sitten niiden aiheiden tasolla sillä, että jos joku nyt ei tunne lintuja, niin lintuja tavallaan niitä havaintoja ei ole pakko tyrkyttää, koska ideana on myös, että me pyydettäisiin ihmisiltä havaintoja, koska esimerkiksi lumenpeitehavainto ei ole niin hirvittävän kiinnostava kuin siinä vaiheessa, kun lumi on juuri sulamassa. Jos niin kuin ajatellaan, niin että no niin kuin sen datan käytettävyyttä, että esimerkiksi tuleeko tulva tai muu, niin riippuu siitä, että onko meidän mallit tulkinneet tilanteen oikein, ja sitten se lumen peittävyys on sellainen asia, josta sen näkee siellä maastossa, jos on siellä maastossa. Ja tiettyjä juttuja ja havaintoja voi tehdä vain tiettyyn aikaan, että käypä nyt katsomassa, että onko niitä tiettyjä kasveja kukkimassa tai vastaavia ilmiöitä, jotka vuoden aikoina tapahtuu vain tiettyyn aikaan. Ja tätä me kutsutaan notifikaatioiksi näitä, että me pyydetään ihmisiä tekemään asioita, ja sitten meillä olisi se varsinainen havainnonteko, jossa niin kuin tämä mietitysti pohdittu kysymys olisi sitten kaikenlaisilla alustoilla nähtävissä, erityisesti tässä minun ympäristöni alustalla sitten mietittyinä tietoinaan. Mutta eipä siinä vielä kaikki, koska siis ensinnäkin niin ihmiset, kun me ollaan selvitetty, että mikä ihmisiä motivoi tähän, niin ollaan huomattu, että vaikka tämmöisistä erilaisista kilpailuista ja pelillisistä, mistä puhutaan aika paljon, niin ihmiset ensinnäkin mielellään osallistuu talkoisiin, ja toinen syy ympäristön seurantaan on tämmöinen henkilökohtainen oppiminen ja seuraaminen, että mitä täällä tapahtuu ja mitä tästä voisin oppia. Ja sitten näiden havaintojen tavallaan tämmöisten paluviestien kautta voidaan myös kertoa, että miten tämä sinun havaintosi nyt istuu koko suurempaan kuvaan, ja esimerkiksi antaa linkkejä erilaisiin palveluihin, joista saa kaikenlaisia tilastoja ja muita. Ja sitten me ollaan mietitty tämmöistä toista tapaa niin kuin kertoa, että mikä siellä olisi se kiinnostava juttu. Eli täällä on tämä seurantakiinnostus, jota symboloi sitten nämä pallukat täällä. Eli meillä olisi ideana, että me voitaisiin niin kuin myös tällaisten palveluiden kautta kertoa, että jos esimerkiksi joku on käynyt tekemässä tietynlaisen luontohavainnon, niin on tietysti hyvin suuri kiinnostus saada tietää, että pitikö tämä paikkaansa. Voisiko joku varmistaa, että sieltä jäät on nyt oikeasti lähteneet, vai että pistääkö siellä vain joku lämpimikseen jotain niin kuin fuulohavaintoja jakoon. Sitten niin me voidaan periaatteessa niin ilmoittaa niin, että nyt jostakin alueelta niitä niin kuin havaintoja täysin puuttuu, taikka että niitä on siellä jo tarpeeksi, että se 110. jäänlähtöhavainto vanhan kaupungin lahdelta ei ehkä ole niin mielenkiintoinen, mutta olisi kiintoisaa tietää, että mitä siellä lähialueella tapahtuu. Ja sitten niin periaatteessa meillä on tällainen toive, että näiden havaintojen lähettäminen olisi mahdollisimman helppoa.
Ja sen takia tämä vahva tunnistautuminen meillä ei ole semmoinen niin kuin prioriteetti ykkönen, mutta on selvää, että näistä haluttaisiin sitten niin kuin jonkinnäköistä myös tämmöistä joukkovoimaa tähän, joka vaatisi myös sen, että ne havainnot olisi sitten yhdistettävissä niihin toimijoihin, ja tämä parantaa myös sitä datan laatua. Sitten viimeinen vaihe tässä on itse asiassa, koska me tähdätään asioihin, kuten ilmastonmuutoksen seuranta, niin tätä juttua pitäisi pystyä pyörittämään pitkän aikaa, ja sen pitäisi toimia jotenkin sillä tavalla, että se ei maksaisi hirvittävästi, ainakaan veronmaksajien tasku ei nykyään ole kovin pohjaton. Ja tässä on toisaalta sitten näin, että jos halutaan jotain joukkorahoitusta ja muuta, niin jonkun pitää sitä niin kuin pitkällä tähtäimellä järjestää. Tässä on nyt lyhyesti tämä tekninen kaavio sillä, että mitä me nyt konkreettisesti ollaan NVP:ssä tähtäämässä valmiiksi. Eli meillä olisi erilaisia palveluita mahdollista yhdistää tähän Open311-rajapintaan, joka siis määrittelee, mikä se kysymys on. Ja tuolla nyt olisi se Järviviki sitten siinä lähetyspaikkana, mistä se tulee. Ja sitten me tehtäisiin teknisesti tämä niin, että me saadaan ensinnäkin erilaiset havainnot tallennettua ja niihin liittyvät paluuviestit sitten lähetettyä sille havaitsijalle, jossa voi olla jotain jatko-ohjeita sillä, että teepäs tämmöinen tai tuommoinen havainto tai muuta. Sitten meillä on työn alla nimenomaan näiden kymmenien ja kymmenien erilaisten kansalaishavaintojen ylläpito, niin että sitten me saataisiin tuolla äsken kuvaamallani tavalla niin järkevästi esimerkiksi, jos lumen peittoalaa kysellään erilaisissa yhteyksissä, että se olisi aina samalla tavalla ja muuta tällaista. Eli tämä ei voi olla ihan täysin vapaa tämä niin kuin kerätyn datan mallin päättäminen, jos sitä halutaan saada myös sellainen yhteiskäyttöinen. Aineistojen tarkastuksessa on tässä enemmän sellainen tekninen lähtökohta sillä, että me saadaan sieltä dataa ulos, jota me voidaan verrata esimerkiksi satelliittikuviin, tai me saadaan niin kuin poistettua sieltä tarpeen mukaan niin kuin virheellisiä havaintoja ja muita, mutta tämä on tässä NVP:ssä ei ole tämän talkoistamisesta tarkoitus miettiä niinkään paljon. Sen sijaan on tarkoitus saada tämä nyt rautaisesti toimimaan, niin että me saadaan ensinnäkin ne yksittäiset havainnot avoimena datana lähetettyä. Koska meidän prioriteetti ei ole ollut näiden käyttäjien tunnistaminen, niin me ollaan senkin takia päädytty tähän CC0-malliin, että meidän ei sitten tarvitse tapella siitä, että kenenkäs ottama kuva tämä varsinaisesti oli, mutta toisaalta tässä on myös niitä selkeitä etuja, että me voidaan sitten ihan vapaasti julkaista tätä korjattua dataa sitten näissä meidän paikkatietojen rajapinnoissa. Sitten niin asia, jota jonkin verran katsotaan myös, on tämä niin kuin erilaisten tilastotuotteiden laskeminen näistä havainnoista. Ja nyt suuressa kuvassa NVP:ssä kokeillaan vielä tätä, että kun meillä on tämmöistä havaitsemispalvelun tarjontaa, jota tuossa äsken kuvasi, että millä tavalla tämä niin kuin joukkoistamalla kehitetty juttu, joka on viimeinen formuloitu, tämä havaintoon liittyvät kyselyt, niin saatetaan tämmöisten erilaisten palveluiden käyttöön, niin me kokeillaan myös tämmöisiä seurantakiinnostusaineistojen julkaisemista, että siellä on vaikka Järvivikistä ne havaintopaikat, joista niin kun niitä vedenlaatuhavaintoja on koetettu kerätä, niin saataisiin jotenkin muutenkin kartalle näkymään kuin siellä Järvivikissä, ja sitten kokeiltaneen näitä havaitsemispyyntöjä sitten niin jollakin tavalla, mutta tavallaan tässä selkeästi nähdään, että koska tässä on tarvetta tämmöiselle laajemmalle yhteistyölle, niin meillä pitää olla jotain sellaista, että meillä ensinnäkin pitää olla näitä käyttöliittymiä. Minun ympäristöni käyttöliittymä nyt ei tässä vielä tehdä, mutta meillä olisi näitä havaintokyselyiden niitä rajapintapalveluita jo olemassa. Ja tämä on tietysti semmoista, jota jonkun tutkimuslaitoksen olisi hyvä varmaan ylläpitää, koska siellä oletetaan, että se tietokanta on siellä kymmeniä vuosia ja tavallaan tätä ylläpidettäisiin niin kuin jatkuvasti, että jonkun pitää tästä keskitytysti vastata. Mutta sitten näitä esimerkiksi havaintopyyntöjä, niin näiden tekemisen pitäisi olla sitten ehkä semmoista enemmän semmoista verkostoyhteistyötä, jossa sitten se lohjalaiset porukat päättää ja kyselee itse, että mitä tässä tehdään, tai havaintojen suhteen, taikka
sykeläiset osaa kertoa sitten jonkun vaikka nyt kunnallisen tai maakunnallisen viranomaisen ylläpitämälle porukalle, että nyt teillä pitäisi seurata vaikka hulevesitulvien todennäköisyyttä. Ja toisaalta tämä seurantakiinnostus on semmoinen, että tämä on toisaalta tutkimuslaitoksen määriteltävän, että minkälaista tietoa sieltä voitaisiin haluta kerätä, mutta tämä voi olla myös sellaista, jota sitten niin kuin joku yksittäinen, vaikka nyt kansalaistiedeprojekti voi määritellä, että mitä nyt oikeastaan tarvittaisiin seuraavaksi ja kuinka. Ja on tärkeää huomata, että Syken ei ole tarkoitus pyörittää tätä itse, vaan me tehdään tämmöinen malliohjelmisto, jota voidaan sitten käyttää muissakin laitoksissa. Meidän on tarkoitus julkaista se lähdekoodi tästä hommasta avoimena, ja sitten me voidaan joko tarjota tätä muille tutkimuslaitoksille noin niin kuin avuksi, taikka sitten niin joku voi haluta hoitaa tämän itse. Open 311 on näitä muitakin menetelmiä, jolla sitä voidaan ylläpitää. Ja sitten näitä seurantakiinnostuksia ja notifikaatioiden lähettäjä organisaatiota tulee olemaan enemmän, että pyritään tämmöiseen avoimeen ja verkottuneeseen lähestymistapaan. Näitä alustoja, joilla niitä kyselyitä on, niin niitä on jo. Meillä on siis tämä Järvikin ja se havaintolähetti, joka jää sinne toimimaan. Minun ympäristöni tämmöinen yhteinen näissä Lynet-laitoksissa olisi selkeästi tarpeen. Mutta sitten niin meillä on sitten erilaisia tämmöisiä ehkä kaupallisten toimijoiden jotain omia alustoja, tai sitten niin kuin vaikka nyt näiden tutkimuslaitoksen omista lähtökohdista lähteviä juttuja, että jos vaikka on joku sääapplikaatio, niin sinne saatetaan ottaa joitakin tämmöisiä kansalaishavaintoaiheita mukaan, kun taas minun ympäristöni on sellainen luukku, jonka takaa löytyy ne kaikki. Eli tämäkään ei ole järkevää yrittää pakottaa niin kuin ihmisiä käyttämään tiettyä applikaatiota, kun ne käyttää kuitenkin jotakin muutakin. Ja sitten tietysti kaikenlaisia ympäristötietopalveluita ja niin kuin lehtien verkkosivuja ja muita saattaa olla, joista näitä niin kuin kyselyitä ja niiden tiedonkeruuta olisi mahdollista järjestää. Ja sitten meidän laitosten kesken on tarkoitus järjestää tämmöisen kansalaishavainnot.fi-jutun ympärille sitten näitä, että me saataisiin mahdollisimman yksinkertaisesti tarjottua näille ihmisille tieto siitä, että mistä nyt näitä kyselyitä saa ja kuinka niitä voi käyttää ja minkälaista seurantakiinnostusta sitä on. Vielä nopeasti tästä kansalaishavainnoista, eli olen lupautunut vetämään tämmöistä työryhmää, joka niin kuin kerää tämmöisen julkisen hallinnon suosituksen näiden kansalaishavaintojen käytöstä. Ja sitten niin, tarkoitus on tehdä tämmöinen yksinkertainen opas siitä, että mitä tämä juttu nyt oikeastaan on ja mitä kannattaa huomioida siinä vaiheessa, kun tähän lähdetään. Ja nyt meillä on tästä jo tämmöinen esiselvitys tässä Envibeissä tehtynä. Me käännetään näitä juttuja suomeksi tästä, mutta tehdään vielä enemmän työtä, koska siis periaatteessa mehän Envibeissä ollaan keskitytty tämmöiseen participatory-malliseen juttuun. Tästä muuten huomaatte, että tässä on niin kuin näiden termien niin kuin se selkeyttäminen on kanssa osa tätä työtä. Niin että periaatteessa semmoiseen malliin, jossa niin kuin havaitsija lähettää havaintoja, mutta on myös tällaisia, että havaitsijalla on automaattinen sääasema tai muuta vastaavaa tärinämittari autosta tai jotain, joka kerää tietoa, jonka tietoa sitten havaitsija suo yleisesti käytettävän. Ja sitten niin tavallaan täällä on näitä asioita, joita kotuksella tuossa pohdittiin, että kuka katsoo kuvat, joita on lähetetty ja kuka sieltä nyt oikeastaan sitten saa sen tekstin tulkittua tai tilanteen selvitettyä. Ja meillä Envibase on keskittynyt tähän kansalaishavaintotasoiseen juttuun, eli kansalaiset lähinnä niin kuin, tietoa keräämässä yhdessä ja järjestää sillä, että niin kuin se tieto on kattavaa, mutta sitten niin, tämä joukkoistaminen sen tarkastamisessa ja sitten se varsinainen kansalaistiede on semmoista, josta mä nyt toivoisin esimerkiksi täältä niin kuin, kiinnostuneita ilmoittautumaan tähän työhön. Meillä on siis aikataluna sellainen, että perjantaina niin kun, juhtoasiantuntijaosasto keskustelee, että onko tämä semmoinen asia, joka nyt varsinaisesti käynnistyy, hyvin todennäköisesti käynnistyy. Tammikuussa meillä on tarkoitus pitää tämmöinen kick-off ja sitten niin, tätä on tarkoitus esitellä. Tuolla on mainittu yksi tämmöinen keskustelutilaisuus, niitä Envibasen kautta tulee varmaan ainakin toinen lisää ja tällaista, että kuulemista tulee ennen
syyskuuta, jolloin meillä olisi tarkoitus olla se muutama kymmenen sivuinen esitys valmiina. Ja sitten niin otetaan siihen sitten palautekierroksia syksyn aikana ja kommentteja, ja sitten niin kuin saataisiin tämmöinen ohjeellinen kertomus siitä, että miten tätä asiaa kannattaa järjestää niin seuraavan vuoden kevääksi. Ehkä tämä ei ole niin tälle yleisölle kiinnostavaa, mutta meillä siis alkavana vuonna nyt on pääfokus siinä, että me saadaan nimenomaan tämä tekniikka toimimaan, ja meillä on semmoinen softe, jota me voidaan sitten itse käyttää ja muille antaa. Ja sitten meillä on siihen tässä Järvi- ja Merivikissä sitten tämmöinen käyttöliittymä, jonka kautta näitä havaintotietoja voidaan sitten kerätä sinne. Ja meillä on tarkoituksena pitää semmoinen demonstraatiokampanja-sessio nyt tässä alkaen ensi huhtikuulta näille erilaisille aiheille. Ja nyt mainitsinkin tuossa jo tämän talviseurantakampanja, niin se on nyt tänä vuonna ensimmäisen kerran, seuraavan kerran sitten noin vuoden päässä tästä, ja toivottavasti siitä sitten niin kuin hamaan talvien loppumiseen, joka toivottavasti ei nyt ihan heti tapahdu. Sitten niin pointteja tässä, että tämäkin on työn alla, ja tässä niin kuin näihin yhteisiin minun ympäristöni alustan kehittämiseen ei ole vielä hankerahoitusta, ja tämäkin hanke vielä tässä muotoutuu. Eli jos tästä on kiinnostuneita, niin mukaan pääsee. Kuten sanottu, mä olen tässä tätä hanketta, IHS-hanketta vetävän porukan puheenjohtaja. Pekka tuolla on sihteeri, niin että mukaan saa ilmoittautua, ja myös tämä tutkimuslaitosten yhteistyöryhmä jatkuu. Ja meillä on sitten erityisesti tarkoitus näitä niin kuin luontohavaintoja sitten koittaa tehdä tämän Luomuksen kanssa yhdessä. Sitten viimeisenä tämä niin kuin meidän on tämä yksittäinen kontaktipisteemme, eli meillä on tämä kansalaishavainnot ympäristö.fi, jonka kautta tähän liittyviä keskusteluja voidaan käydä, ja tämän kautta tämän toiminnon saa aina jatkossakin kiinni. Tässä tämä, vastaan mielelläni kysymyksiin ja keskusteluun. Mikäs minulla oli ajatus katkes? Niin joo, tuli vaan ihan mieleen, meillä ihan hiljattain yksi Open Knowledgein jäsen, joka on myös aktiivinen partiossa, niin teki tämmöisen partion datan avauksen. Eli partiolla on partio-ohjelma, joka sisältää 2000 tämmöistä eri ikäluokille suunnattua harjoitusta, jota partiot ympäri Suomenmaan sitten tuolla pitkin metsiä ja polkuja tekee ja teettää, niin periaatteessa tämmöinen kansalaishavaintojen ajatus, niin sen vieminen osaksi partio-ohjelmaa on aika mahdollinen levityskanava, koska kuulemma oliko se nyt peräti 10-15% suomalaisista käy jossain vaiheessa partiossa, ja sitten vaikka niin kuin ei partiossa sinänsä viettäisi aikaa kovin pitkään, niin tämä kansalaishavaintoajatus saattaisi jäädä päähän. Joo. Tämä on ihan hyvä pointti, ja partiolaiset on tämmöisenä, niin kuin itse asiassa partiolaiset testasi näitä niin kuin lumihavaintoja tässä yhdessä vaiheessa jo, ja meidän on tarkoituksena, että meillä olisi tämmöinen niin kuin vahva tekninen pohja, joiden kanssa me voitaisiin partiolaisten kanssa paremmin toimia. Eli se on näitä hyvinkin oleellisesti jatkojutuissa. Semmoinen kysymys, että jos teillä ei ollut tarkoitus, että Syke pitää yllä tätä havaintojen keruujärjestelmää jatkossa, vaan että se menisi ikään kuin niille tavalle nyt meniskään. Niin minkälaisia resursseja sä sanoisit, että tarvitaan tämän tietokannan ja havaintojen keruujärjestelmän ylläpitoon? Onko se niin kuin sen jälkeen, kun tämä projekti loppuu, niin onko se semmoinen, mikä esimerkiksi joku keskikokoinen kansalaisjärjestö pystyy pistämään kasaan, kuinka paljon teknistä osaamista se voi? Meillä on ajatuksena sen, että me eri tavoin saadaan niin pidettyä, sanotaanko, palveluissa virrat päällä. Eli sitten kun tekniset järjestelyt on tehty, niin ne olisi semmoisia, että niitä sitten niin kuin,
hiljaisella tulella ylläpidettäisiin sinne niin kuin, määriteltäisiin aina niin kuin yhteen kertaan ne kyselyt, mutta sitten tämä varsinainen niin kuin kansalaishavaintojen kerääminen ja sen tietokannan kartoittaminen olisi just tämmöisten erilaisten porukoiden yhteishankkeita, ja siinä vaiheessa, kun siellä on tämä riittävä tekninen tuki taustalla, niin tämä olisi ihan niin kuin tehtävissä niin kuin partiolaisista erilaisiin hiihtoporukoihin ja erilaisiin venekerhoihin ja muihin. Että ideana on, että tekniikka olisi niin kuin sanotaan meidän puolesta, ja sitten siihen hommattaisiin rahat sen kehittämiseen, päivittämiseen ja muuten sitten, niin millä tavalla näitä tehdään, eli käytännössä nyt eurooppalaisista ja muista hankkeista ja tällaisista, ja sitten niin se keräysjuttu niin saisi rahoitustaan paitsi näistä, niin sitten myös tämmöisillä erilaisilla, mitenkään nyt kansalaisyhteiskunta omaa toimintaa rahoittaakin, sillä avustuksia ja muita tällaisia. Henkilökohtaisesti mä en yllättyisi yhtään, jos vuonna 2019 joku porukka saa jonkun avustuksen joltakin kunnalta tai ympäristöministeriöltä tai muuta siihen, että ne hoitaa jonkun asian havainnoimisen, järjestämisen, vaikka jonkun kunnan tai jonkun maakunnan tai puolen Suomen tai vaikka koko Suomen alueelta. Tämä on se, suunnilleen tämä ylläpitomalli, mitä me ollaan hahmoteltu tähän. Eli siinä rahoitus sitten siihen toimintaan tuli sitten niistä, se olisi ajateltu sillä tavalla, että se olisi pyöritettävissä just tämmöisillä niin kuin pienillä yhteisöillä ja kolmannen sektorin toimijoilla. Voitko tässä minun ympäristössäni olla aineksia tämmöiseksi niin kansalaistieteen infraksi, johon voisi kerätä sitten erilaisia havaintoja, ei pelkästään ympäristöhavaintoja, mutta sitten olisi tällaisia paikkoja. Tietoja, mitä itse voisi olla semmoisen niin kartta pohjaa kiittää, ei oikeastaan niin kuin, mitä vaan näkisit sä teidän suunnittelujen pohjalta, että on jotain sen tyyppistä, joka ei sovellu olisi tähän. Joo, me tehtiin tällainen huoneentaulu, että mitä tähän juttuun kuuluu ja mitä ei kuulu. Asia, joka me selkeästi rättiin pois, että me yritetään kerätä faktoja, eli asioita, jotka voidaan mitata, kuvata. Tällaista. Sitten meillä on erikseen palautejärjestelmät kaavaprosesseihin ja palautejärjestelmät kunnan palveluiden kehittämiseksi ja muuta tämmöistä, eli mielipiteet on niin kuin erikseen. Mutta mä oikeastaan näin niin kuin tärkein oleellisempana toimintana tuon palkintossa keskellä. Eli meillä olisi joku yhteisö, joka tietää, missä on se niin kuin Open 311 rajapinta tai Movie-juttu, joka niin kuin, jonne kerätään tätä erilaista tietoa. Suurin osa niistä voisi näkyä tämän niin kuin, ikään kuin keskitettynä tämmöisenä katalogina myös täällä minun ympäristöni jutussa, mutta sekään ei olisi pakko. Ja esimerkiksi kun vertaa tähän, mitä Kotus on nyt tehnyt, tämän niin kuin erilaisten paikkojen nimien tietojen keräämisessä, niin esimerkiksi tämmöistä toista järjestelmää, jonka kautta niin kuin kerätään sitten näitä tämmöisiä vaikka skannattuja niin kuin Alkan sivuja, jossa on niitä jäätymisen ja jäälähdyn tietoja, niin toista tämmöistä ei kannata tehdä just tätä varten. Eikä, ja periaatteessa ei tarvitse olla sitten tämä minun ympäristöni, mutta oleellista olisi, että meillä olisi tämmöinen yhteisö, joka niin kuin pystyisi niin kuin järjestämään sen ne tietotekniset järjestelyt, niin että ne kansalaisille näkyvät palvelut olisi mahdollisimman helppoja. Mä jotain mittakaavan havaintojen määrästä ihmisten ja laitteiden osaatko yhtään? Siis tällä hetkellä havaintojen määrä on se, joka tätä niin kuin vaatii, eli on tässä se oleellinen juttu, että jos meillä on tämmöisiä yksittäisiä kokeilujärjestelmiä, niin me saadaan siihen tyypillisesti kymmenistä satoihin tämmöisiä havaintoja, mutta sitten tämä niin kuin motivointitapojen avulla tätä määrää voidaan huomattavasti nostaa, niin kuin esimerkiksi niitä lintuhavaintojahan tulee
Nyt en muuten muista, kuinka paljon niitä tulee per vuosi. Että niin, mutta esimerkiksi kevätseurantaan tulee 16 000 vastausta per vuosi. Eli tämmöisiä määriä saadaan niin kuin suhteellisen helposti. Ja sitten jos olisi tämmöisiä alustoja kautta tämmöisiä niin kuin keskitettyjä palveluita, joista eri alustoilla tapahtuva toiminta saataisiin pistettyä niin kuin samaan paikkaan ja yhdenmukaistettua, niin sitten ne määrät luultavasti 10-kertaistuisi tästä. Mutta jos niin kuin ne on tämmöisiä niin kuin yksittäinen palvelu tietyn asian keräämiseen, niin sitten ne datamäärät tyypillisesti on aika pieniä. Vähän tämmöinen haja-ajatus, mutta noista notifikaatioista tuli vaan mieleen, kun kuulin tuossa hiljattain Veikkauksen luennointia omasta markkinoinnistaan, niin niillä on erittäin tehokas AB-testaus siinä, että mitä ne lähettää ihmisille sähköpostitse yleensä näin, että nyt on Lotossa iso potti, että tuleppa ja veikkaa, niin niillä on per sähköposti niin kuin return of investment jotain yli euroluokkaa, mikä on aika maukasta. Silleen, että niin kuin kannattaa noissa notifikaatioissa tehdä joku sille käyttäjälle tai siis näiden kyselyiden tekijöille näkyvä tavallaan mittaristo siitä, että okei, nyt tämä notifikaatti meni 5000 ihmiselle, mutta kukaan ei reagoinut, pitäisikö muuttaa jotain jossain. Ja sitten ehkä mahdollisuus jopa tehdä tämmöisiä, niin kuin, että lähettää yhden kysymyksen 2500 ja toisen 2500 ja katsoo, että kumpi niistä tuottaa enemmän vastauksia. Tämä on jatkossa semmoinen toiminto, joka on tietysti, jos siellä nyt on vaikka joku venekerho tai joku vastaava, joka on sitä tiettyä järvialuetta vaikka seuraa tai muuta, niin myös sen niin kuin näkyvää toimintaa jäsenistölleen. Eli tässä niin kuin, varmaan näitä keinoja on hyvin erilaisia ja sitten ne keinot niin kuin riippuvat vähän myös sitä käyttäjästä. Ja sitten, kuten tuossa mainittiin, niin se, millä tavalla niin kuin Lohjanjärven mökkiläisiä ja sitten Inarin porosaamelaisia motivoidaan tekemään jotain ympäristötilan seurantahavaintoa tai mikä niitä innostaa tulemaan tähän juttuun mukaan ja järjestämään sitä itse, niin on hyvin erilaista ja sitten periaatteessa ehkä sitä ei täältä Jyväskylästä tai Helsingistä tai täältä niin kuin tiedäkään, että se on ehkä sitten enemmän sen niin kuin järjestävän tahon pohdittavaa, että millä tavalla se tämän jutun tekee. Niin, mutta lähinnä sitä mä tarkoitin, että on se seuranta siitä, että okei, järjestävä taho, Inarin porosaamelaiset lähetti sen kysely omalle jäsenistölle ja näin, niin että ne näkee sen tavallaan jotenkin ja pystyy vaikuttaa siihen, että parantamaan omia niin kuin notifikaatteja niin, että ne resonoi jäsenistössä. Joo. Tavallaan on vähän kätkettynä tuohon viimeiseen vaiheeseen 4, niin että se saattaa sitten näkyä siinä, että vaikka nyt jos on joku paliskunta tai muu, jolle esimerkiksi maksetaan siitä, että tämmöistä havaintojuttua tapahtuu, niin että kuinka hyvin ne saa sen tehtyä, niin saattaa sitten näkyä sitten jatkossa, että kuinka se avustus menee, mutta tämäkin on semmoinen, että tätä on turha mallintaa etukäteen liian yksityiskohtaisesti, koska tämäkin on luultavasti sellainen tapauskohtainen juttu. Meidän pitää motivoida myös niitä osallistuvia organisaatioita ja sitten tässä pitää olla semmoinen niin kuin, ei pidä olla mitään kiristyksen ja pääsmäröinnin makua tässäkään. Mutta erittäin hyvä fakti. Millä tavoitte sykkeessä hyödynnätte näitä materiaaleja? Onko teillä joku tietty havaintoaineisto, mitä te käytätte säännöllisesti jossain työssä? No, esimerkiksi näitä niin kuin jäätymishavaintoja. Meillä on harveneva verkosto tämmöisiä palkattuja havaitsijoita, jotka on tavallaan lähteneet täältä niin kuin kansalaishavaintopohjalta silloin aikanaan ja se on ikään kuin vähän rapautunut sellaiseksi, että siellä on ihmisiä, jotka tekee sitä osin niin kuin rahan takia. Osa tietysti myös niin kuin, ihan innostuksesta ja ikään kuin talkoohjelmista. Mutta tämä on semmoinen, johon tätä nyt ehkä eniten käyttää. Nimenomaan näissä hydrologisissa jäätymisasioissa ja vaikka nyt jään lähtemisen ongelmat eri jokialueilla on semmoisia, joissa niinku se paikallinen katselu, että koska se jää lähtee, on se yksi tärkeä lähde
Mutta kuten sanottu, tämä järjestelmä ei ole vielä käytössä, niin tämän koko ketjun läpikäyneen systeemin testaamista ei vielä ole tehty. Meillä koko ketju, toi linkki kolmonen on tuossa se pullonkaula. Itse asiassa oikeastaan vaan haluaisin palata tähän, kerroit sanoa näistä vapaaehtoisuudesta, että jollain lailla sen tyyppistä dataa, tietoa, sisäistä hirveästi tietoa voisi olla kiinnostavaa kerätä, että otetaan tämänkin puitteissa, että miten niin säilyttää vapaaehtoismotivaatio ja millä se tilataan. Joo. Meillä on ehkä jotain, tuossa meidän, missä se nyt on, kun saatte nämä matskut, niin siellä on se meidän selvitys, siinä on jonkin verran, ja sitten meidän Envipacen sivulla on muutama semmoinen selvitys, jota me ollaan nyt tehty. Ne saattaa olla kiinnostavia mullekin kuin meille. Yksi semmoinen ihan mielenkiintoinen puoli tässä kansalaistieteessä, josta ei ole tänään oikeastaan keskusteltu ollenkaan, niin just siihen, että usein tämä kansalaistieteen motivaattori on se, että säästetään kustannuksissa, kun sellainen teilläkin on ollut näitä palkattuja havaitsijoja, jos vielä, jotka on tehnyt näitä hydrologisia seurantoja, ja mäkin olen itse asiassa jonkinnäköisessä siviilipalveluksessa kerännyt sykelle näitä hydrologisia havaintoja. Niin yksi huoli, mikä sekä pienen maailmassa ja varmaan myöskin tässä tutkimuslaitosmaailmassa on niin just se, että kansalaishavainnot ikään kuin korvaa sit sen palkallisena työnhän tehtävän havainnointityön tai tutkimusavustajan työn. Miten sä näet, millainen rooli tulevaisuudessa tämmöisillä palkatuilla havaintojen keräjillä tai tutkimusavustajilla on ja minkälaisia ongelmia siihen voi mahdollisesti liittyä, jos tämä kansalaishavainto sitten ja talkootyöt korvaa kokonaan sen ammattityönä tehtävän havainnoinnin. Tähän niin on ajateltu tällaista lähestymistapaa, että meillä on tiettyjä paikkoja ja alueita ja muita, joissa sitten tehdään paljon tieteellistä tutkimusta, eli meillä on siitä samalta alueelta ja samasta kohteesta hyvin paljon mittauksia, niin että siellä on sitten hyvä tehdä niin kuin tavallaan hyvää tiedettä ja sitten se on tämmöinen ikään kuin verokkiasema ja sitten meillä on muita alueita, joissa saattaa tapahtua jotakin semmoista, joista pitäisi olla selvillä ja jota pitäisi havainnoida ja nämä hotspotit löydetään sitten kaukokartoituksella, kansalaishavainnoinnilla ja mallinnuksella, eli meillä olisi sinne tämmöisiä niin kuin halvempia systeemeitä. Tämä on, että valtion rahoja ei nyt hirveän pitkään ja liikaa ole ollut, että meillä toisaalta on tämmöinen ongelma, että sitä tietoa mieluummin hankittaisiin lisää kuin sitä karsittaisiin, koska aika moni päätös tehdään aika harvoilla havainnoilla kuitenkin, että se on tietty ongelma ja se lisä, mitä tämän kautta saadaan, on kuitenkin pelkkää plussa. Ja toisaalta sitten ne säästöt, mitä saadaan niin kun siitä havaintotoiminnan karsimisesta, ei kuitenkaan ole niin valtavan massiivisia, että niille ei monta potilastiedon tietojärjestelmää osteta. Mutta sinänsä niin tässä ehkä otan tältä kannalta, niin että kun ei ole nähtävissä, että näitä resursseja olisi tulossa lisää, niin meidän pitää huomata myös tämmöisiä täydentäviä juttuja. Ja sitten niin, se tieteen taso, mitä voidaan tällä ikään kuin ammattimaisella tekemisellä tehdä, niin se on mitä on ja sitten loput tällä. Mutta kuten ilmastonmuutoksessa saattaa tulla kaiken näköisiä luonnossa tapahtuvia erikoisia ilmiöitä, jotka pitäisi havaita ajoissa ja sitten jotka pitäisi ymmärtää suunnata tutkimusta, niin niiden ensioireet luultavasti havaittaisi jollakin tällaisella systeemillä. Hyvä, kiitos paljon. Nyt on aika varmittavasti päättää tämä tilaisuus. Suuri kiitos kaikille, jotka olette sinnelleet loppuun saakka. Meidän kokouksen puitteissa tämä keskustelu jatkuu ainakin joulukuun loppuun saakka, että joulukuussa on tarkoitus niin kuin koota nyt sitten näitä oppeja jonkinlaisiksi raportiksi, mitään semmoista ihan niin kuin perinteistä
julkaisua ei varmasti ole tulossa, mutta joku semmoinen kootaan materiaalit johonkin yhteen paikkaan, missä ne on saavutettavissa ja materiaalit ja opitut asiat ja näitä suosituksia työstellään vielä ihan Google Docsissa. Tämmöinen lyhyt linkki kuin okf.fi/k-suositukset, niin sinne olette tervetulleita sörkkimään. Ja tietysti meihin hankkeen työntekijöihin saa ottaa yhteyttä myös erittäin mielellään etunimi sukunimi@okf.fi osoitteessa. Tapaaminen ministeriössä on jo sovittuna 12. joulukuuta, että erityisesti sitä silmällä pitäen, niin voi laittaa sähköpostia. Hyvä, kiitos oikein paljon. Kiitos.